Mä olen Kari Raininko ja me viljellään yhdessä veljeni Juhan kanssa ja tänä päivänä myös Juhan poika Tapani on tässä mukana ja me ollaan yhtiöitetty tämä tila, koska se on tulevaisuuden kannalta järkevämpi, on helpompi jatkaa tätä viljelyä seuraaville sukupolville. Ja Juhan kanssa me ollaan viljelyä aloitettu jo hyvin nuorena 80-luvun alusta asti. Isähän tuli tähän 40-luvun lopulla ja alkoi viljelemään tätä tilaa ja perusti tämän tilan. Ja me otettiin varsinaisesti tämä tila sitten omiin nimiin 87. Tämä on kasvinviljelytila ja vuonna 1995 siirryttiin koko tilaan luomuun. Ja tänä päivänä meillä on kokonaisuutena tässä niin viljellään vähän alle 700 hehtaaria. Kaikki on luomussa ja viljelykasveina on typensitoja. Kasvi toimii tietenkin apila, siellä on herne ja nyt niin kun ajatellaan viljelykasvina, meillä on pääkasvina tänä päivänä niin on puhdas kaura. Se on gluteeniton tuote. Hyvä tuote, mikä nyt on otettu 2010 jälkeen tullut tähän tilalle, on luomupinoa. Se me ollaan itse tuotteistettu ja se on lähtenyt sillä lailla tasaisesti liikkeelle, että sadot ja myynnit kulkee aika mukavasti käsi kädessä. Ja se on ollut sikäli aika haasteellinen, että se prosessi vaatii aika paljon töitä ja erilaisia välineitä, että saadaan tuotteistettua loppuun asti. Ja markkinointi vaatii tietenkin oman osansa. Ja sitten itse tämä viljely, niin sehän on hyvin mielenkiintoista ja niin kuin ollaan nähty, niin luomuviljely on sillä lailla haasteellista, että saadaan kasvit kasvamaan. Pitää kiinnittää huomio peltojen kasvukuntoon. Siellä on pH, se on tosi tärkeä. Eli sanotaan näin, että pH pitää liikkua jossakin 6,5-7 tienoilla, että saadaan kaikki ravinteet hyödynnetty hyvin. Että sanotaan, että ei saada hyviä satoja, jos pH jää alle 6,5. Ja nyt on kehitetty ja on tullut uusia erilaisia aineita ja mahdollisuuksia ja niin kuin ollaan nähty, niin kaikki bakteeritoiminta ja tämä on tosi tärkeää maaperässä ja nyt mitä olemme 2 vuotena kokeilleet on tämä Composter-tuote, niin se vaikuttaa sillä ihan positiiviselta ja mitä ollaan seurattu sadonmuodostusta. Sanotaan näin, että se 10-20% vähintään voi tuoda satoa lisää ja sen huomaa siitä, kun ottaa juurinäytteitä, niin se juuren kasvu on selvästi parempi ja syvempi ja haarottunut, eli se pystyy imemään maaperästä ravinteitakin paljon paremmin. Niin kuin nähdään, niin tämä vaatii edelleen lisää kaikkia kehittämistä ja innovaatiota ja tämä on yksi niistä, mikä kyllä kannattaa hyödyntää. Että erittäin positiivinen asia tähän viljelykseen. Komposteri-käytöstä voisin kertoa sen verran, miten se tapahtuu, niin mehän ollaan tehty se kasvinsuojeluruiskulla. Eli nyt jos ajatellaan sitä käyttömäärää, mitä tarvitaan, niin se on ollut se sopiva, että jos on 4000 litran säiliö, eli puolet on tätä komposteria, se sekoitetaan veteen ja sitten ihan normaalisti, niin me tehdään siinä samassa yhteydessä, kun tehdään normaali lisäravinteiden ruiskutusta peltoon, eli 2-3 lehtivaiheessa. Tietenkin täytyy huomioida se, että ruiskutusolosuhteet mieluummin illalla kannattaa tehdä se. Ja sanotaan, että se alkaa näkymään jo aika aikaisessa vaiheessa se vaikutus, että se kasvi on jotenkin vähän elinvoimaisempi ja se kehittää sitä juurikasvua paremmin. Ja sitten kun seurataan sitä sadon kehitystä ja kasvun kehitystä, niin sanotaan näin, että jos mitataan kilomäärissä, mitä se sadon lisäys voisi olla, niin se varmaan liikkuu reaalisesti jossakin 300 kilon ja 1000 kilon välillä. Että riippuu tietenkin aina vuodesta, mutta ero on aivan selvästi, mitä koeruudussa ollaan tehty keskelle kasvustoa, niin jo silmävaraisesti voi havaita sen, että se on ihan selvä piriste ruiskute sinne kasvustoon. Et jos silmävaraisesti huomaa, niin niin sadon lisää on merkittävä aina. Viime syksynä ala, millä me käyttiin kauralla, se oli yli 100 hehtaaria. Ja siinä meidän parhaimmilla pelloilla me päästiin 5800 kiloon. Mutta sitten kun ajatellaan, että mikä oli keskisato, niin se kuitenkin sitten alkoi 4. Mutta se on kuitenkin, kun ajatellaan luomussa, niin puhutaan hyvistä sadoista ja kyllä se oli aivan selvästi havaittavissa, että näillä toimenpiteillä, mitä komposterilta saadaan, niin
sillä saa selvän sadon lisäyksen vielä ja maaperän saa toimimaan paremmin ja saada ravineet hyödyntämään paremmin sitä kasvuston kasvukaudella.